silloin kun mä aloitin viljelyn noin 10 vuotta sitten, niin silloin kova debatti oli tämä, ja tämä on edelleenkin ehkä se yleinen debatti, että jos sitä siirtyy luomuun, niin kun tavanomaiset sadot on luokkaa 3,5 tonnia, niin luomussa ne on luokkaa 2 tonnia, ja sitten tulee lisäksi osa viljelystä poistuu viherrotuksen takia, niin tämähän on tehotonta resurssien käyttöä sen johdosta, että maapinta-ala on rajallinen resurssi, sillä pitäisi saada ruokittua kasvava väestö. Ja tämä on sinänsä huomattavan relevanttikin kommentti, että meillä on Suomessa hyvin omalaatuinen ilmasto ollut aiemminkin, ja nyt meillä on Etelä-Suomessa on samanlainen ilmasto kuin Baltiassa, ehkä samanlainen kuin Etelä-Ruotsissa. Loppu-Suomi kuuluu tämmöiseen aika ainutlaatuiseen ilmastovyöhykkeeseen, joka lähinnä on sitten isolla osaa Venäjää ja Pohjois-Amerikan pohjoisosissa. Ja Suomi on harvoja alueita, missä tällä alueella ylipäänsä tehdään maataloustuotantoa. Mutta se, mikä tässä on kiinnostavaa, on se, että kun me ollaan onnistuttu nyt ihmiskuntana muuttamaan ilmastoa jo aika paljon, ja seuraavan 40 vuoden tai 30 vuoden aikana ilmasto tulee muuttumaan joka tapauksessa, tehdään mitä tahansa, koska päästöt on jo saaneet aikaa ilmastolämpenemistä, niin melko todennäköisesti 2050 maailma näyttää tältä. Nämä värit ei ole oikeasti näin kauheita, mutta tässä on taas joku mäkkijuttu. Eli se mitä tapahtuu on se, että oikeastaan 2050 meillä on isossa osassa Suomen maataloustuotantoaluetta samanlainen ilmasto kuin nyt on Keski-Euroopassa. Ja oikeastaan koko Suomen maataloustuotantoalueella on samanlainen ilmasto kuin nyt on Baltian maissa. Ja samaan aikaan täällä Etelä-Euroopassa nykyisillä ruoantuotantoalueilla tämä ilmasto muuttuu sellaiseksi, että kesäisin on hyvin kuivaa ja hyvin kuumaa. Ja kun siellä on nyt jo vesipula, niin tämä ei lupaa hyvää näin niin kuin globaali ruoantuotannon kannalta. Sen takia se on ihan aiheellinen juttu, että jos luomussa me onnistutaan tuottaa hyvin vähän ruokaa per hehtaari, ja hehtaarit pienenee kovaa tahtia ja väki kasvaa, niin se ei ole kestävää. Mä tein tämmöisen niin kuin karkean haarukoinnin tehokkuuteen liittyen eri ruoantuotantomuodoista. Täällä näkyy alhaalla ruokaekvivalentteja, montako henkilöä ruokitaan yhdellä hehtaarilla, tai ihan vaan kaloreiden mukaan niin kuin yksinkertaisesti. Ja täällä toisella akselilla näkyy, kuinka paljon tarvitaan ulkopuolista energiaa sen viljelyjärjestelmän pyörittämiseen. Ja kestävä järjestelmähän olisi sellainen, että me olisi globaalisti oikeudenmukainen taso. Eli peltoa on 5 henkilöä per hehtaari pitäisi ruokkia, että peltoala riittäisi ruokkimaan väestöä. Ja sitten jos me käy niin, että meidän peltoala tippuu puoleen ilmastonmuutoksen myötä, niin sitten se on noin 10 henkilöä hehtaari, joka pitäisi ruokkia globaalisti. Jos me ollaan sen alle, niin joku muu joutuu ruokkimaan vähän enemmän jengiä. Ja toinen juttu on sitten, tämä niin energiakestävyysraja on vaikea määrittää, mutta tuossa olisi energiamäärä, joka saadaan 0,1 hehtaarista metsää, mikä olisi niin mun mielestä jo kohtuu kestävä taso, se voisi pyörittää. Ja täältä nähdään, että luomuvehnä ja viherlannoitus on nyt siinä tilanteessa, että se ruokkii noin 5 ihmistä hehtaarilta ja käyttää aika vähän ulkopuolista energiaa. Suomalainen peltoviljely ruokkisi aika mainiosti ihmisiä, mutta siinä tulee paljon energiaa ja teho vehnän tuotannossa, jos saadaan isompia satoja, niin energiakulutus kasvaa, ruokintamäärä kasvaa. Mutta huomataan, että tällä hetkellä luomutuotanto niin pitkällä aikavälillä niin nämä satotasot eivät ole kestäviä, jos me ajatellaan globaali oikeudenmukaisesti. Jos me ajatellaan sitä lohasväestöä, jolle saadaan myytyä jotain hyödykkeitä ja saadaan kassavirta pyörimään, niin sitten ihan ok. Mutta se oli aiempi esitysten aihe. Nyt on tämmöinen insinöörimäisempi ote tässä. Ja tämä vaivasi mua pitkään. Ja sitten mä törmäsin tämmöiseen 3 viisaaseen mieheen. Ja nämä sotki mun ajattelun tästä alkutuotannosta aivan täysin. Ensimmäinen tyyppi, mihin törmäsin, oli Gary Zimmer USAsta, joka tuottaa 11 tonnin siemensatoa luomumaissista. No, että hetkinen, että meidän keskisato on 2 tonnia. 11 tonnia on todella paljon.
Sillä on systeeminä on se, että sillä on yhdistetty karjantuotanto ja kasvinviljely. Sillä on käytössä aika paljon karjan lantaa siinä. Mä ajattelin, että no okei, periaatteessa toi vissiin on ihan mahdollista. Mutta lueskelin kuitenkin aika paljon, että miten toi tuottaa juttuja. Pääfokuksena on maan kasvukunnon hoito. Sitten pakka meni vielä enemmän sekaisin. Gabe Brown tuotti, se ei ole luomumaissia, se on vain torjunta-aineetta ja kasvinsuojeluaineetta tuotettua maissia. Mutta hän ei halunnut sertifioitua luomuun. Niin on onnistunut ottaa 13 tonnin satoja ilman ulkopuolista lannoitusta. Ihan vaan niin panostamalla kerääjäkasveihin, typen sidontaan, maan kasvukuntoon. Ja sitten viimeisin, mistä nyt meni niin ihan kokoaan ajatukset sekaisin, oli brittiläinen Tim Levyman, joka sai 16,5 tonnia vehnäsadon hehtaarilta viime vuonna. Ja se käytti vain ikään kuin orgaanisia typenlähteitä. Siinä ei nitraatteja eikä ammoniumtyppejä lainkaan ja lehtilannoituksena kaikki. Typpimäärä, mitä se käytti, oli aika raju, 350 kiloa typpeä hehtaarille, mutta sitten kun sitä suhteuttaa tuohon 16,5 tonniin vehnäsatoon, mikä se tuli, niin ei se sitten ollutkaan enää yhtään hankalaa. Eli siitä oikeastaan päästään siihen, että se kysymys ei ole se, että millä me saataisiin noita luomusatoja vähän lähemmäs tavanomasta. No se kysymys on, että minkä ihmeen takia meidän satotasot on näin järjettömän huonot. Sekä tavanomaisella puolella että luomupuolella. Että jos joku saa 16,5 tonnia ja me kidataan siitä, että onko 2 vai 3 tonnia niin kuin tämä tavoitetaso, niin me ollaan ihan jossain väärää lajia urheillaan. Sitten rupesin miettimään, yritin puolustautua tässä itselleni sillä, että no joo, mutta ne ei ollut Suomessa. Suomessa on ihan eri satopotentiaalit ja näin. Mutta sitten rupeaa miettimään satopotentiaalin kannalta. Auringonvalo ja vesi on ne tekijät, kasvutekijät, joita me on kaikkein vaikein lähteä muuttamaan Suomessa. Toki on sanottava, että ilmastonmuutoksen myötä vesimäärä lisääntyy, sadanta lisääntyy ja toisaalta kasvien käyttökelpoinen auringonvalo lisääntyy, koska kasvukausi pitenee. Mutta tuo auringonvalon Suomessa asettama rajoite viljatuotannon on noin 22 tonnia hehtaarilta viljaa. Niin siinä on aika pitkä matka. Veden asettama rajoite, niin se on jotain 20 ja 40 tonnin välillä riippuen siitä maasta, että mikä on sen maan kyky pidättää talvikauden sadanta veden pidätyskapasiteetti. Ja sitten meillä on typpi, jos saa 42 kiloa viljaa 1 kilolla typpeä, niin sellaisella jos oletetaan, että luomussa viherlannoitus toimii hyvin ja maan kasvukunto on ihan ok, niin sillä tuottaisi jo niin kuin lannoittamatta noin 11 tonnia vehnää. Ja saadaan 2 tonnia. Niin tässä on sehän valtava satokuilu. No, mihin se satokuilu, mistä se koostuu? Yksi kysymys on, että mä en ihan oikeasti tiedä, mistä se koostuu, mutta jos kasvinviljelytiede pitää paikkansa, niin silloin se voisi olettaa, että se koostuu siitä, että on muita satoa rajoittavia tekijöitä siellä. Tässä on esimerkkinä sinkki. Yleensä luomussa on puhuttu typestä ja fosforista niin kuin lähinnä ainoina ravinteina, millä on väliä. Tai mihin ehkä viljelijät on kiinnittäneet eniten huomiota. Sen takia on käytetty lihaluujauhoa, mistä saa kätevästi molempia. Mutta tässä on nyt sinkki. Niin viljelysluokassa tyydyttävä, niin periaatteessa pitäisi saavuttaa 95% satopotentiaalista, eli sinkki ei ole kasvua rajoittava tekijä. Sitten kun ruvetaan menemään tyydyttävän alle, niin se osuus satopotentiaalista, mitä saavutaan, rupeaa tippumaan, ja sitten kun mennään huonoon tai huononlaiseen, niin se on tippunut jo puoleen. Niin jos meillä on tämän tyyppisiä hivenravinnepuutteita, joko siinä, että maan viljavuus itsessään on alhainen tai sitten ravinteiden saatavuus on alhainen, niin ne rupeaa leikkaa sitä satoa. Niin tässä voisi olla eräänlainen selitys siitä, minkä takia hyvät luomusadot ei ole 11 tonnia, vaan ne on 6 tonnia. Eli jos siellä on jotain selkeitä kasvua rajoittavia tekijöitä, mitkä pudottaa sen sadon jo puoleen. Ja toinen juttu on sitten se, että tuommoinen 10 tonnin luomusatu verrattuna 2 tonnin luomusatoon, nämä on laskettu kaurasatona, mutta nämä menee viljoilla kutakuinkin samalla lailla. Palkoviljoilla nämä menee ihan eri tavalla.
niistä joku toinen kerta. Niin nähdään, että jos tavallinen 2 tonnin luomusato, niin se on tarvinnut 48 kiloa typpeä, 36 kiloa kaliumia, alle 9 kiloa fosforia, jonkin verran rikkiä, magnesiumia, kalsiumia, mangaania, sinkkiä, kuparia ja booria. Niin ne on ikään kuin sellaisia määriä, että maasta hyvin helposti löytyy vaikka se. Ei olisi panostettu hirveästi siihen, että kasvi saa koko ajan ravinteita. Mutta sitten kun ruvetaan siirtymään satotavoitteissa 10 tonniin, niin kaikki on 5 kertaa suurempaa. Ja silloin esimerkiksi niin kuin kasvin fosforinotto 43 kiloa hehtaarille niin on jo huomattavaa. Ja se rupeaa helposti tulee pullonkaulaksi se, että sen määrän fosforia saa siihen kasviin. Samoin niin kuin rikki. Ja toisaalta myös niin kuin, taas ikään kuin hiveravinteet, niin silloin kun satotaso on iso, hiveravinteiden poistuma alkaa myöskin olla iso. Ja noin puolella Suomen lohkoista niin joko mangaani tai boori, ja siitä on puutetta. Eli yksi keino luomun tuottavuuden parantamiseen on se, että poistaisi kasvua rajoittavat tekijät kemiallisella puolella. Tässä on nyt muutama iso potentiaalinen satoleikkuri suomalaisessa viljelyssä. Nämä on puutosoireita, mitä näkyy eri kasveilla. Valitettavasti tuossa on taas värit jotenkin vähän jännittäviä. Mutta kukas arvaa, mikä tuo vasemmalla on? Vasemmalla ylhäällä. Kasvusto yleisesti ottaen hailakka. Rikki. Ennen vanhaan me saatiin rikkilaskeumaa joka hehtaarille hirveät määrät. Nyt valitettavasti kasviviljelyn näkökulmasta sitä ei enää saada. Ja se on, jos typen sidonta toimii, ei ole samanlaista mekanismia olemassa rikille. Eli ikään kuin jos halutaan lisätä typen kiertoa systeemin läpi, niin sitten tarvitaan rikkilannoitusta. Sitten meillä on täällä boori, joka viljat eivät kuulemma tarvitse booria muuta kuin siemenen muodostukseen ja pölyttymiseen. Ja eihän ketään nyt viljelijää kiinnosta ne siemenet, vaan me vaan huviksemme tuotetaan kasveja. Mutta siis boorit, joita puuttuu puolelta lohkoista, niin voi joissain tapauksissa leikata satoa rankasti. Tämä on se, mistä nyt on tietoisuuttakin. Mangaani, toinen keskeinen on sinkki, mikä aiheuttaa kanssa puutosta. Ja yksi varsin oleellinen saattaa olla vielä kalium. Viljelijät monesti valittaa sitä, että pellot on tiiviitä ja märkiä ja sen takia vilja kärsii. Mutta sitten kun sitä käy katsomassa sitä niin kuin kasvustoa, niin keltaisia lehdenkärkiä, se on kaliumin puutosoireita. Siinä toki on se ilmiö, että kasvi ottaa kaliumin sisään, on veden mukana, ja jos kasvin vedenotto jostain syystä heikkenee, niin sitten kaliumin otto heikkenee. Mutta mä luulen, että meillä on huomattava määrä tämmöisiä niin sanotusti hiveravinnepuutteita olemassa tuolla. Ja on olemassa nyrkkisääntö, että heti kun ensimmäiset puutosoireet näkyy, niin on noin puolet sadosta menetetty. Niin ottaen huomioon, että puutosoireita näkyy melko laajalti, ei nyt kiinnitä niihin huomioita, niin tässä olisi yksi semmoinen selkeä satoleikki. No, mikä olisi sellainen resepti, millä me saataisiin 10 tonnin luomusatoja? Tämä on nyt siinä mielessä oleellinen sidosryhmiä, niin jos viljelijät lähtee tähän, niin onko tämä enää luomua teidän mielestä? Se on niin yksi isohko kysymys. Eka vaihe on mun mielestä niin selkeän luomua. Eli ensin pitää ottaa maaperä kuntoon. Siellä ei saa olla kasvua rajoittavia tekijöitä. Pitää olla vesitalous kunnossa, rakenne kunnossa, niin että kasvi saa kasvatettu ihan niin kunnolliset juuristot, ei vaan semmoista 5 sentin syvyyttä maaprofiilista. Maaperän biologia pitäisi olla kunnossa, että saa typpeen vapautumaan. Sitten saa riittävästi kalsiumia. Maarakenteen kannalta boori, lannoitus. Itse säännöllinen boorilannoitus, boori huuhtoutuu. Sitten tarvitaan paljon typpeä. Siis jos tarvitaan kasviin 240 kiloa typpeä, niin se on paljon typpeä. Maassa pitäisi olla oikea hiilityppisuhde sen johdosta, että jos se on väärä, niin mikrobien hajotustoiminta vie sen typen kasveille. Sitä ei kerkeä päätyä tai se rupeaa päätyä loppukaudesta, jolloin sille ei enää hyötyy. Nitraattia ei saisi päätyä kasveihin, se stressaa niitä.
Sitten siemenelle ravinteet mukaan, eli joko se, että se siemenen ravinnetilanne on mahdottoman hyvä lähtötilanteessa. Monet mikroravinteet on sellaisia, että itse asiassa se niin kuin siemenessä oleva, lähtötilanteessa oleva ravinnemäärä riittää tuottamaan sen. Mutta sen lisäksi siemenpeittausta. Siemenen pintaan mangaania, sinkkiä, seleeniä, mahdollisesti fosforia, molybdeenia, kobolttia ja kasvun edisteitä, merilevää. Voidaan olla varmoja siinä vaiheessa, että nämä ravinteet tarvitaan hyvin vähän, sillä kasvilla on niitä. Sitten kaliumi ja alkutypenlannoitus, mahdollisesti hieman alkufosforia, jos siemenpeittauksessa, huolehditaan rikin saatavuudesta. Ja sitten ruvetaan tekemään sitä, että otetaan parin viikon välein lehtianalyysi, katsotaan mitä kasvilta puuttuu, täydennetään ruiskulla. Sitten katsotaan päätyykö se kasviin, sitten katsotaan mitä kasvilta puuttuu, täydennetään ruiskulla. Ja käytetään kasvuedisteitä, mitä esimerkiksi merilevää sun muuta. Stimuloi kasvin kasvuun. Tämä oli oikeastaan siis se resepti, jolla Tim Lamyman tuotti 16,5 tonnia vehnää. Niin, tietty, tästä tulee ihan hirveä määrä kuluja, kun luomuviljelys on totuttu siihen, että kuluja ei saisi tulla ollenkaan, mitä ei saisi ostaa tilalle. Mutta jos ottaa huomioon, että 10 tonnia vaikka kauraa, niin sen tulot on 2600 € per hehtaari, niin siinä on varaa jo jonkin verran kuluja tullakin. Nyt siis ei ole mitään takeita siitä, että tällä systeemillä saisi 10 tonnin kaurasatoja, koska kukaan ei ole tehnyt näin. Mutta jos tällä systeemillä tavanomaisella puolella saa 16,5 tonnia ja lehtianalyysillä ja lehtilannoituksella voi varmistaa, että kasvilta ei missään vaiheessa puutu yhtään mitään kasvua rajoittavaa tekijää, niin jos tulos on edelleen se, että huolehtii, että kasvustolta ei puutu mitään kasvua rajoittavaa tekijää koko kasvukauden aikana ja sato on 2 tonnia hehtaarilta, niin sitten me tiedetään, että kasviviljelytiede ei toimi. Mä tiedän, että ainakin yksi pöhköviljelijä on ensi vuonna kokeilemassa ja mäkin vähän harkitsen, että pitäisikö tehdä tuommoinen koekenttä. Suosittelen kaikkia muitakin, jotka on viljelijöiden kanssa tekemisissä, niin katsoa sen, että kuinka pitkälle luomun tuottavuutta voidaan puskea luomukeinoin. Helsingin yliopistolla olisi tarjolla sellainen koekenttä, jossa saisi tulla tekemään. Okei. Se on siis pari vuotta kunnostettu luomua varten. Joo. 10 hehtaaria. 10 hehtaaria on kallis. No, mä ajattelin koko ala. Okei, hyvä. Siinä on viljelykieli. Totta, hyvä. Nyt sitten toinen juttu on siis se, että tästä tulee panoksia käytetään paljon enemmän, mutta jos satotasa saadaan ylös, niin mä haluaisin huomauttaa, kun aloitin ilmastonmuutoksesta, niin hyvä lopettaa ilmastonmuutokseen. Se, että jo nyt luomuviljelykierto on sellainen, että sieltä tulee useimmissa tapauksissa enemmän hiilisyötettä maahan, eli noin tonni hajoamisen jälkeen hiiltä maahan, kuin hajoaminen on muuntoviljelulohkoilla. Eli niin jo nyt viljelykierto lisää muuntavuutta maahan. Jos me saadaan tuo hiilisyöte sadon viisinkertaistamisella, niin myös viisinkertaistettua, niin meillä alkaa olla käytössä aika melkoinen hiilinielu. Ja jos kuluttajat ei tykkää siitä, että luomuviljelijät ruiskuttelee hiveravinteita peltoonsa, niin saattaisi kuitenkin tykätä siitä, että jos nyt esimerkiksi meidän tila sitoo vuodessa 10 suomalaisen kotitalouden hiilidioksidipäästöt maahan, niin sitten se tärähtää 50 suomalaiseen kotitalouteen, vaikuttavuus paranee.